Hei! Tänään tehdään Karjalan piirakoita, perinteisiä suomalaisia riisipiirakoita. Karjalan piirakan sisälle laitetaan riisipuuroa ja se valmistetaan. Siihen laitetaan riisiä ja vettä ja sitten myös tämmöistä rasvasempaa maitoa, suolaa ja lopuksi vielä lisätään kananmuna. Eli puuro keitetään, sen voi keittää ihan tavallisessa kattilassa, mutta turvallisempaa on keittää tämmöisessä höyrykattilassa. Eli tänne pohjalle laitetaan vettä, tänne alakattilaan ja sitten se puuro keitetään tässä yläkattilassa. Eli se on ihan tämmöinen umpinainen yläkattila. Nyt vesi kiehuu pohjakattilassa. Lisätään tänne päälle vettä ja sitten riisiveden joukkoon. Riisiä ei nyt testä lainkaan, vaan se kaadetaan suoraan veden joukkoon ja vesi imeytyy sinne riisiin. Sitten keitetään noin 10 minuuttia, että vesi imeytyy sinne riisiin. Pidetään kansi kiinni. Nyt on riisi imennyt sen veden kokonaan. Voidaan lisätä seuraavaksi maitoa. Ja se voi lisätä kerralla kaikki tai sitten voi pikkuhiljaa lisäillä, mutta mä nyt lisään tällä kertaa sen kaikki kerralla, eli en ihan täyttä purkillista. Siinä kestää hetki aikaa sitten, kun se lämpeää, että se nyt vähän jäähtyi tämä puuro, mutta pistetään kansi kiinni, niin sitten se rupeaa lämpeämään. Ja nyt se saa siellä sitten hautua kypsäksi noin puoli tuntia. Eli nyt kurkistetaan vähän tätä puuroa, että onko se jo kypsää. Aika hyvältä näyttää. Vähän näkyy tuota maitoa tuossa. Mä ihan reunoja myöten sitä kaivele. Joo, tää näyttää aika hyvältä. Et mä luulen, että nyt voidaan sammuttaa toi hella. Näin. Ja nostaa sivuun jäähtymään. Kannenkin voi avata. Annetaan puuron jäähtyä. Karjalan piirakkataikinaan käytetään ruisjauhoja, vehnäjauhoja, vettä, suolaa ja öljyä. Otetaan ensin vettä ja kaadetaan kulhoon. Sitten lisätään ruokaöljyä. Ja suolaa. Ja sekoitetaan. No niin, ja sitten sekoitetaan jauhot joukkoon. Eli ensin vehnäjauhoa. Näin. Eli sitten voidaan sekoitella koko aika ja kaadetaan jauhoja. Ja tässä ei ole mitään nostatusaineita, eli taikina pysyy semmoisena litteänä, että sen ei ole tarkoitus nousta. Seuraavaksi kaulitaan se taikina levyksi.
Eli ensin laitetaan pöydälle vähän vehnäjauhoja ja sitten vähän näitä ruisjauhoja. Ja otetaan se sieltä siis näin käsin. Näin tähän jauhotettuun pöytään. Sitten voidaan vähän pyöritellä sitä, että se vähän jauhottuu toi taikinan pinta. Eli nyt sitten kaulitaan tää taikina tämmöiseksi 0,5 sentin paksuiseksi levyksi. Ja voi käyttää tavallista kaulinta, mutta meillä on tämmöinen pulikka, mikä on tämmöinen piirakkakaulin. Sitä sanotaan pulikaksi. Ja sillä sitten pyöritellään taikina tasaiseksi levyksi. Näin. Tästä voi olla, että tuli vähän ohkaisempi, mutta ei se haittaa. Sitten otetaan juomalasi ja painetaan tähän taikinaan. Sitten jos ei saa enää, kaulitaan näitä ympyröitä tehtyä, niin sitten pinotaan ne pinoon. Ja laitetaan muovipussiin, ettei se kuivu. No niin, nyt jäi taas sitten vähän paloja jäljellä, niin sitten tehdään vielä kerran. Saadaan pari. Eli nyt seuraavaksi sitten ruvetaan leipomaan niitä tai kaulitaan vielä ohkaisemmiksi niin kuin piirakkakuoriksi näitä. Ruvetaan joko tämmöiseksi soikeaksi tai sitten voi niin kuin vähän pyöreämmäksi tehdä sitä. Tällä pulikalla sen pitäisi onnistua silleen, että siitä tulisi tasaisen pyöreä, mutta aina siitä voi tulla vähän semmonen, että siitä ei ihan pyöreäksi saa. Mutta se pitää olla niinku todella ohut se pohja. Eli tää rupeaa olemaan aika hyvä paksuus. Ja sitten pitää aina vähän laittaa jauhoa tähän väliin, että sitten kun näitä ruvetaan pinomaan toistensa päälle, niin ettei ne takerru sitten kiinni. No nyt uuni varmaan tuli sopivan lämpöiseksi. Eli uuni saa olla aika kuuma. Siellä pitää olla se 250 astetta vähintään lämpötilaa. Tämä on todella ohutta. Varmaan 1,2 millin paksuus tässä piirakkapohjassa. Pistetään kelmu tälleen ympärille, niin ne reunat ei rupea kuivumaan, koska sitten niitä on vaikea käsitellä. Ne rupeaa halkeilemaan ne. Nyt kun puuro on jäähtynyt, niin lisätään vähän suolaa, eli semmoinen niin kuin 0,5 teelusikallista. No, sitä menee vähän ohi. Tuommoinen määrä. Ja sitten ripottelee, sitten vielä sekoitellaan. Ja sitten laitetaan tää kananmuna myös tänne jäähtyneen puuron joukkoon. Nyt mun meni joku kuorenpala sinne. Ja sitten sekoitetaan kananmuna tänne joukkoon. Ja puuron pitää olla jäähtynyttä, ettei se kananmuna ala kypsyä siellä. Että se saa olla tämmöistä raakaa. Sitten se paistuu siellä sitten kun paistetaan se piirakka, niin, tai piirakat. Noin.
Sitten ollaan laitettu tähän pohja. Sitten lisätään puuroa, tämmönen reilu ruokalusikallinen tähän keskelle. Ja levitetään sitä hiukan tonne päitä kohden, eli tässä tulee tämmönen soikea muoto tälle puurolle. Sitten nostetaan sivulta nämä reunat tähän puuron päälle. Ja otetaan tämmönen peukaloetusormiote ja puristetaan semmonen ryppy tuohon keskelle. Näin. Ja sitten käännetään se piirakka ja rypytetään. On jo paljon paremman näköinen. Sitten laitetaan piirakat uuniin. Karjalan piirakoita syödään aina munavoin kanssa, eli keitetään kananmunia ja sekoitetaan ne tämmöisen voin ja margariinin sekoituksen kanssa. Keitetään kananmunat. Mä laitan tonne haaleeseen veteen munat. Näin. Ja jätetään jäähtymään. Se on vähän makuasia, että kuinka paljon haluaa laittaa sitten voita tähän joukkoon. Mut mä nyt vähän valmiiksi rikon ensin näitä munia. Ja jos on nyt 2 kananmunaa, niin ehkä mä laitan semmoisen 1 kananmunan verran tätä voita sitten sinne joukkoon. Ja tää on tälleen hyvin niinku lämpöisessä ollut, niin tää on hyvin pehmennyt nyt tää voi niin sillä mä näen, että sinne ripsahtaa. Tällaista ei liikaa. Ja sitten vaan haarukalla survotaan niitä kananmunia silleen, että ne hajoaa tonne voin joukkoon. Omasti nyt vähän se torjuu. Noin. Näin. Eli sitten seuraavaksi, nyt kun nämä on vielä kuumia, niin sivellään nämä piirakat tämmöisellä sulatetulla voilla, missä on pieni tilkka vettä. Pohjia myöten.